hyvää huomenta. Huomenta. Mihin me Matti oikein nyt ollaan menossa? Täällä niin vettä sataa ja harmaa lokakuun lopuun aamuja. Ollaan menossa kastumaan tänne ulos, eli Hääninmäkeen. Joskus mäntyä päin on menneet hommani nää. Silti jatkan vain hammasta purren. Esikisiltä vain ilo luonteeni sain. Tuskin ikävään heppu tää vaipuu. Niin kuin kataja on selkäni kamissain. Teillä on täällä säkin tässä kohtuullisen niin syksyiset sää. On, on. Kyllä se näin on. Kyllähän paikat on nyt märkkiä. Hän ei kyllä tykännyt kuin kumman. Niin, se on epämääräistä. No, sitä virtaa käyttää niin vaihteena. Kyllä. Joo. Se kyllä sitten kipuaa kyllä joka paikkaan. Nyt sanotaan semmoinen 30 niistä on sillain niin kuin käytössä, että osa on ihan tarkoituksellakin, että niitä ei ole laitettu sitten niin tuonne opastettu niille reiteille, kun ne vaatii kuitenkin sitä huoltoa aika paljon sitten. Tuossa on semmoinen normaali lumitalvi, niin kyllä se semmoinen 25 kilometriä menee sillä. Jalankulkijalle on helppo tehdä talvireittiä, sehän ei tarvitse kuin aurata, se on sillä selvä tai tampata, se kestää kulkea, mutta pyörällä on eri asia saada ne kestämään. Palvelut on täällä kuitenkin hyvät, että nuotiopaikkoja on paljon ja vessoja on paljon. Taitaa olla 6 vessaa tällä hetkellä täällä ympärillä. Ja nuotiopaikkojakin taitaa olla 4-5 kappaletta. Joo, ja hyväthän nämä reitit on. Mäkin pysyn jopa pystyssä ainakin aluksi. Ja vaan pari kertaa on joutunut ottamaan tukea jalalla. Selkeitä ajaa. Seitsemän metriä. Joo, ja siinä mökin eessä on 4,5 metriä. Et siellä niin sultakin on kadonnut tällainen vettipyöräilijä, niin sieltä kannattaa lähteä. Joo. Mitä tuossa Matti tunnin verran meni suurin piirtein, kun oltiin tuolla maastossa kumipyörillä, niin onko se oikeata liikuntaa, kun se on sähköapusta? Kyllä se silleenkin on, että siinä tulee jaloille vähän eri tavalla. Kyllä siinä tulee ihan sitä pyöräilyä ihan samalla tavalla kuin normaalistikin, mutta siitä periaatteessa kyllä pääsit niin sanotusti vähän niin kuin joka paikkaan. Sitten se on niin kuin ihan eri tavalla sitten tuonne eri lihaksiin varmaan se jännitys siinä, sitä tasapainoa väkisin päähän. Pitkät puut oli kaikista jännittä. Monta kertaa sä putotit sieltä? En, se ei ole kuvaajaa, niin en viittynyt tippua nyt yhtään, mutta jos olisi ollut sillä kohdalla, niin kyllä mä olisin voinut molttaa. Kiitos Pekka, oli ihan mahtava lenkki. Ja... joo, ei siinä mitään. Kelkänässä hain mä kourani, vain sain mut pärjää silläkin, kun ottaisin.